Morjesta. Kävin tänään Nekalan puodissa hakee joulukassi. Katsotaan sitten mitä sieltä sai. Täältä mä en ite pakannut. Oli tonttu avustamassa, niin saatan oikeesti yllättyä joistain tuotteista. Täytyy miettiä sitä, että toi pakannut ton kassin ja sit se näyttelee yllättynyt, että Leivo joululimppu. Kiitos. Nää oli varmaan nektariineja. Persikoita. Mä en oikeesti tiedä. Hintalappu tähän. Ei oo hintaa. Sitten on porkkana laatikko. Sitten tämmönen kinkun pakastuspussi. Mä oon ottanut kinkkua, mä otin tämmösen kalkkunan mä ajattelin, jos mä en tiedä mitä mä ajattelin. Tällä sikaliho tai kinkku lihottaa varmaan, mutta mä en tiedä. Ei ikinä ollut joulukalkkunaa fileettä. Mikä tääkin varmaan hyvää on. Eihän mun tarvii edes paistaa, että tää on niinku kypsä, tai niin se ainakin sanoi, että mä tällä kinkkupussilla, kinkun paistopussilla ainakaan tänä jouluna tuskin mitään teen. No, sit on rosollia. Sitten oli sinappisilliä, tää on muuten hyvää, tykkään kyllä. Sitten sain 2 värityskirjaa. Voin alkaa askarteen. Oikein kiva ne pääsee, että noin koriste. Sitten mä sain piparkakku taikinaa, vähän kiva homma. Mulla ei kyllä niitä muotteja ole, mutta ehkä jollain on riisipuuroa. Tää on ihan full blown joulu. Rapea kanan sisäfilee. No. Maissipaneroita. Tää on niinku pakasta. Tai siis ollut pakkasessa. Rosinoita, aika kiva. Maksamakkaraa, ihanaa. Servettejä. Voin pistää pöydän koreeksi. Sitten mä sain mehevä maustekakku. Tarvitset vain vettä ja öljyä. No vai niin. Tähän näyttää olevan jotain muutakin tuossa päällä. Pitäisikö koittaa tehdä maustekakku ehkä. Sitten tämmönen dumleboksi. Nom nom nom. Sitten mä sain lisää lautasliinaa. Nyt mulla on paljon lautasliinaa. Onko se on hieno kynttilä. Jee, se pääsee kasto. Nyt mulla on 2 kynttilää, niin voin tehdä itsenäisyyspäivät vai mitä se nyt? Sitten on varelmakeittoa. Sitten tähtitorttu. Omenakaneli marmelaadi. Aha, jos torttuja innostun leipoon, niin sitten on sinnekin tuo suihkusaippua. On se hyvä olla puhdas joulupöydässä. Sitten maitoa. Laktoositon kevyt maitojuoma. Kahvia. Jee. Sitten katsotaan, täällä on vielä toisessa taskussa jotakin. Tuleeko pitkä video, koitellaan nopeampi. Jotain leipää. Hyvä varmasti. Sitten piparkakkuja. Glögimauste. Joku kanelisokeri, piparkakkumauste. Voita margariinia siis. Ja tämmönen murska on tullut perunalaatikko, se on imelletty. Meillä saat puhua. Sitten lanttulaatikko, perunoita ja juustoa. Juustoa. On ikinä saanut varmaan tulla juustoa. Onnenpäivä. Inkivääriä. Nam nam. Sitten ruisleipää. Nam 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 nam. On kyllä hyvät joulueväät. Kiitos Diakonia työ, Tuomiokirkkoseurakunta ja Nekalan puoti ja kaikki vapaaehtoiset siellä. Hyvää joulua multakin. Moikka!